kysyn tän sen verran, että onko tämä kukkatolpa häirinnyt sua yhtään? Ei se, tuossahan tuo näköyttää. No niin. Mähän mietin, että jos siihen jonkinlaisia kukkia saisi päälle. Saa laittaa, ilman muuta saa laittaa. Voi sitten käydä ostamassa kukkia. Joo, meidän pitää kyllä käydä ostamassa siihen. Se on tosi hyvä laite, että me pystytään seuraamaan vähän, että miten sun liikkumiset sujuvat kotona. Että jos jostain syystä jää kylpyhuoneeseen liian pitkäksi, että jos sulla on siinä joku hätä, niin me sitten tullaan. Kun hoitajalle tulee puhelimen se hälytys ja sitten me tullaan auttamaan sua. Ja hyvä, että se ei ole häirinyt sua mitenkään, että siitä on kyllä sitten apua Helmille. Hyvä näin, mutta me tultiin esittämään sulle tätä uutta lääkelaitetta. Oletko nähnyt jo aiemmin? Ei, minä semmoisia robottia. Mikä ihmeen härveli tuo on? No, me mietittiin sitä, kun sulla menee nyt 3 lääkettä, muistatko? Muistatko, mitä lääkkeitä otat päivittäin? Jotakin purkkeja ne semmoisia on. Ja sulla oli se etiketti. Joo. Eli siinä oli se yksi T-vitamiini, sitten se kalkki ja sitten se uusi muistilääkke. Eli 3 lääkettä. Ja se, että sä muistaisit ottaa ne säännöllisesti, on keksitty tämmöinen viisas laite, joka hälyttää sitten, kun sun pitää ottaa ne lääkkeet. Mä voin tulla vaikka näyttämään. Mä voin kääntää sen sulle. Eli hoitaja käy kerran 2 viikosta. Ja tänne tulee 2 viikon lääkkeet. Ja sitten tämä laite hälyttää, kun sun pitää ottaa ne lääkkeet. Sun ei tarvitse tehdä muuta kuin painaa vaan siitä nappia. Ja ne lääkkeet tulevat tämmöisessä pussissa. Tässä lukee sun nimi ja milloin se lääkke pitää ottaa. Sä voit katsoa vähän. Eli repääset vaan auki ja sitten otat sen lääkkeen. Tuossahan on tuommoinen kohtakin, mistä no niin. Se on tosi yksinkertaista ja helpoa. Ja se on tosi turvallista sitten sinulle. Että sä muistat varmasti ottaa ne lääkkeet. Kun se muistilääkki on niin tärkeä sinulle nyt. Ja myös se D-vitamiini ja kalkki. Miltä kuulostaa? Hyvältä kuulostaa. Ja tässä koneessa vilkkuu sitten semmoinen vihreä valo, että teidän käsilaukuvärinen valo siellä sitten vilkuttaa, niin tiedätte milloin lääkettä pitää ottaa. Tämä kuulostaa kyllä tosi hyvältä, että äiti varmasti sitten muistaa ottaa ja ei ota liikaa tai ei unohtu. Ja myöskin se, että jos sä unohdat ottaa sen lääkkeen oikean aikaan, se lääke siirtyy vaan siihen automaattiin, että ei käy niin, että otat tuplasti sama lääke. Se on tosi turvallinen ja pitkälle mietitty laite, että se on ihan turvallista käyttää. Olisiko semmoinen hyvä sulle, Helmi? No kaipa se on ihan hyvä. Me emme voi ottaa siitä ihan heti käyttöön, kun meidän pitää tehdä se sopimus apteekin kanssa. Ja sitten sen jälkeen voidaan tuoda se laite teille täytettynä ja Helmi voi ruveta ottamaan niitä lääkkeitä sen kautta. Mutta ennen sitä Helmi pitää ottaa vielä itse ne lääkkeet.